Ja vetsiosio jatkuu. Edellisellä kerralla käytiin vähän läpi sitä, että mihin se maila olisi tavoite saada ja mikä siinä olisi se läpimenon suunta. Nyt otetaan toinen tikku avuksi, ja tää on itse asiassa mun yksi lempiharjoitteista, mitä mä käytän tosi paljon oppilaiden kanssa. Tää auttaa niin paljon myöskin siihen lyöntiin, mutta etenkin tähän lähipeliin. Eli laitetaan tää suuntatikku tonne varren alle jatkoksi, ja toi tikku tulee tonne vasempaan kylkeen. Ja nyt lähdetään edelleen tekemään sitä samaa liikettä, saadaan se maila tonne samaan spottiin sen tikun kanssa. Mutta tavoite tässä on se, että kun me mennään tästä läpi, meillä toi tikku ei osuisi kylkeen, jolla me tarvitaan tänne kiertoa ja niin, että osumassa kädet on hippasen tuossa pallon etupuolella. Näin me varmistetaan se, että me osutaan ekana palloa ja sitten vasta maahan ja saadaan puhtaita osumia. Helppo tapa harjoitella hyviä osumia ja tämä myös auttaa sua pitkään lyöntiin.